Jokainen takavetovolvoilija tietää, mitä tää tarkoittaa. Menee lasit vähän huuruun. Tai ainakin 900 omistajat. Vai mitä? Se tarkoittaa pientä projektia. Vissiin aika vittumasta projektia. Lämpärin kenno vuotaa. Mutta katsotaan nyt. Saadaanko me tästä mitään vai meneekö tää purkuun tää auto? Laitetaan tää varaosiksi. Joo! Eiköhän aloiteta. Onko tuo tarpeellista? Mikä? Sen purkaminen. No en mä tiedä. Yleensä on. Täällä on ruufia, niin mä aloitan täältä. Ota jotain jostain irti. No mun tässä työkalukin valmiina. Täällä ei oo siivottu ihan vähän aikaa. Täällä on... Haluais muuten hiekottaa piha, kun on niin liukasta. Se on se sähkökone ihan kiva, mutta kun et sä raskinut antaa. Onhan se siinä pöydällä sen puhutaan. On niin kaukana, eikö sä hakee sitä? Ja tässä on nyt niin mukava asento, kun kylkeenkin painaa tuo palkki tossa, niin ei tästä vitti millään lähtee. Saat sä nyt irti? Onko siitä mitään hyötyä? Arvoa minkä sä osaat varmaan irrottaa. Mistä ei välttämättä ole kyllä hyötyä, se soittimen. Nyt tää auto liikkuu, hei. Miksi piti tehdä noin? Tuolta jotain ruuvainta. Täälläkin. Ota se soitin irti. Sitten tulee hyvä mieli, kun siinä on vähäksi aikaa purettavaa. Ja sit saa irrottaa johtoja. Mitäs tää on täältä? Täällä on painettu tänne. Brute force. Se on niinku... Älä särä. Saahan ne itse porautuvilla takaa. Niin saa. Kato vähän mä oon hyvä. Mitä sä oot saanut aikaiseksi? Kato mua. Kato mua. Siellä on jotain ylimääräistä. Hei, musta tuntuu, että me aletaan olemaan niinku voiton puolella. Tai sitten ei. Mitäköhän siitä? Voi vittu. Ei, mun pakko nyt laittaa tää pois. Sieltä lähti iso muovin kappale. 2 ruuvilla, eikö se ollut kiinni? Kyllä. Ja soitin. Kato, kun täältä ottaa nää ja purkaa keskikonsolin, niin tuleeko tää niinku tää alaosa kokonaan? Nyt tarviiko se mukaan ottaa irti? No sit se näkis sen kennon. Mutta eikö se lähtenyt koko koetaulu kokonaisena? Mitä se tarkoitti sillä? En mä tiedä. No se helppoa kun tietäis. Mutta tämän jälkeen me voidaan tehdä tää joka viikonloppu. Ihan vaan. Ihan vaan niinku sit kun me osataan me se voidaan. heille veti hyvin. Ihan vaan koska me voidaan. No mut hei. Mehän ollaan voiton puolella. Me tiedetään miten tää tehdään. Ja mehän ollaan jo voiton puolella. Niin, no eihän tässä ole enää juuri mitään jäljellä. Tässä purkaa nyt tää keskikonsoli täältä, mutta täältä löytyy erikoinen yllätys. Tää. Tuo on sama juttu. Hämmentävää. Volvossa saattaa sittenkin olla jotain laadukasta. Varsinkin lämpärin kenno. Nyt on ruuvit irti. Tuolla oli 2 läpän alla, tuolla oli 2. Sivuissa oli. Montako siellä oli? 2 ja 2 vai 1 ja 1? 1 ja 1. Hei, arvaa mitä. Voi vittu mitä piti tehdä nyt samalla. No vaihtaa noita polttimoita. Ja onks ne meillä niitä? Ei oo. Voi vittu. No, mutta kun tämähän on vartin homma nyt, kun tää harjoitellaan tässä. Niin.
Uuspyttysellä. B23. Joo. Koirallakin meni hermoja. Vituttaa tää jatkuva Volvojen rassaaminen. Eikö teillä Kuinka korkealta tää ole on irti? parempaa tekemistä? Hei. Ehkä sulla on hyvä just kuulla. Ai. Tää ruuvi, tää tämmönen spesiaali, tää kuuluu tonne. Tää on niinku tämmönen, lyhyempi. Muistaksä? Joo. Mitenhän tää lähtee? Toi pois. Pitäis ostaa semmonen 960 facelifti. Kato, kun sen sille olisi tehnyt saman kuin sille. Niin pistää paloiksi, niin sillä Niin, on vähän olis tiennyt miten puretaan. Vaikka arvan muistaaks mä yhtään miten me sitä purettiin. Rälläkällä ja puukkosaala No se on tietysti vähän sit semmonen käyttikse. Huono homo käyttisvehkeessä. Täällä oli alhaalla, en tiedä tarviks niitä siirrottaa, mutta jemmapaikassa ruuvit tällaisen koronollin alla. Luolat. Mutta luolat sitten oli turhaa. Ehkä ei. Jokainen ne täytyy, et sen saa kato sit se. Ne lähteekö sitä ruuheen? Pidäks tää ottaa tää ruuheessa irti? Kato! Katoha! Huhhuh! Hei, kato! Nyt on helppo purkaa. Äkkiä ne ruuvit auki. Nyt on helppoa. Kato, Vaikka ei tarviska purkaa. millainen valmistusfeilure. Ruuvissa. Kato, Kannassa. mitä helvettiä. Tää on nyt kyllä vaikuttaa kolariturvallisuuteen, kun se halakkee. Pitäisköhän Tarvii reklamoida reklamaatio. Volvo Car Finlandi. Aika erikoisesti. Se on kiristetty, kato liian timmiä jo. Ei oo kestänyt. Volvo muovi on kestänyt, mutta kiinalainen ruuvi on pettänyt. Taas löytyy yksi. Aina tulee uusia avaamattomia ruuveja eteen. Tää oli tämmönen tossa kohtaa. Harva kierre. Lyhyt. Torks. Kyllä me tää osataan varmasti kasata samoilla osilla. Sitten kun tämän videon saa tuupin, niin sitten me voidaan alkaa kasaa tätä. Mulla leikellyttää sopivaksi. Turhat jorinat pois. Niin siinä me aletaan takas. Jos menee yhtä kauan kuin edellisessä videossa, niin se on semmonen kuukausi. Toi on nyt kyllä mun mielestä vähän. Sulla on liian pieni työkalu. Tässä se sorkkarauta. Miksei se irto? Liian vähän voimaa. Otiks sä nää täältä? No ootti. Ja kun hän ei tehnyt mitään, sitä mä ihmettelinkin. Tää oli tämmönen ruuvi. Just tämmönen tulee. Mä laitan sen kyllä tohon tulee halkea. Tosta väännetään vähän. Oho! Nyt kuuluu rits! Ei saa. Ota. Hei, nyt lähtee. Nyt se lähtee. Mutta se. Hyi, että tääkin on likainen. Tää tulee vähän pölyä. Nyt me saatiin tässä jotain irti. Tiedä sit onko siitä mitään hyötyä, mutta hyi helvetti mikä pöly. Nyt saa mittariston irti. Tarviiks te irrottaa sitä mitään? Mä luulen, että Sehän on kiinni. Ei, se on kojettaulusta kiinni. Katsoppa Eikä. tuolta. Onpa, tuolta. Onko? Oh. Voi paska. No mitä, 4 ruuvia. Siellä on aika paljon johtojakin, mikä pitää irrottaa tuolta nippusteesta. Nyt tää lähtee. Lähtee. Kato. Nyt lähtee middaristo. Kato nyt. Tää tulee täältä näin ulos. Niin. Niin. Sitten siellä on muutama liitti. Niin.
Oikein johtoi kiittää kojelaudassa. Eiks no irti jo? Tää? No ei oo ja vittu ilmaputkia menee joka suuntaan. Niille vaan puukkosahaa. Tämmönen mikä? Lähti täältä vetämällä. Tässä on tämmönen mummon vanha. Mummon vanha sukka. Tää on kyllähän toivoton projekti. En suosittele kenellekään. Kyllä mä taidan. Vaihtaisikohan joku tän päittää johonkin vaikka E30. Ois takavetoja. Ne ei niissä kuitenkaan paljon eroa oo. Paitsi että tässä on ajo-ominaisuuksia välissä. Niin ja vähän jotain mukavuutta. Siis se on aivan jäätävä semmonen, voi vitsi. Se on kuin ajas jollain hiton ladalla. Siis se on aivan kauhea laite. Ei. Onko se vielä kiinni sieltä samanlainen? Siellä on ne. Täällä on ilmeisesti semmoset litorikset täällä, niinku semmoset, mikä oli siinä pre-faceliftissä. Ja tästä muuten näkee tän Volvo Premium Sound System. Täällä on oikein hivilaitteet. Samoja käytetään edelleen. Niin. Koska miksi muuttamaan hyvää? Niin miksi muuttaa hyvää, niin kuin tuo lämpärikennokin, kun ne hajoilee uudemmistakin. Niin. No, nyt se varmaan. Jos pylväs irti, niin nyt lähtee. Siellä joku oli, mutta en mä tiedä oliko se niinku. Hei, älä! Ai niin, tota varten on ilmastointiteippi. Ja nippusiteet ja se tulee perässä. Täällä on tämmöstä irtotavaraa. Mistäköhän tää, oliks tää se mistä sä puhuit? Täällä on tämmönen. Joo, mä ihmettelin sitä. Ei ihme, että tässä kuuluu pakoainet niin kovaa sisään. Mutta tähän täällä on lämpärinkennoa. Tiedätkö? Missä se on? Ei kun konehuoneen puolelta voi. Paljon tätä vielä pitää purkaa. Ei helvetti. On tässä tätä ranskalaisia premium-osia. Siis, onks tää niinku oikein kokoinen vai? Ei tää ollut kiinni. Niin, kun se on vaihdettu se kenno Volvolle jo 3 kertaa, kun ennen kestää. Kato. Ihan irti. Hylsyllä pyörittämällä. En mä tiedä tarviiks näitä leikata, mut leikataan varmuudeksi. Niin, koska 940 piti leikata jotain. Leikataan nyt tästäkin. Niin ja... Kai oman enemmän. Noin. Sitten tosta meissä. Tiedätkö mistä pastilla pidetään kiinni? Tiedätkö mihin mä tää kohta tuuppaan? Sinne mistä Volvo-mies tykkää. Haan. Haana voi ottaa sentään. Saanko mä sen taskari? Siis sullahan on toi. No voi vittu! Se on aika kätevä tällä teessä. Loppuu patterit taskarista. Onko sitä patterivehe? No akkuvehe. Patterivehe olisi parempi, ei tarvitse saada otevat sataan. Niin täältä lähtee tämmönen hieno ilmanohja. Montaks tuntia sit sä sanoit, että me ollaan jo voiton puolella? Minä en oo sitä sanonut. Makitan hyvä. Laita ykkös. Makitan laadukas istukka tekee näin. Kato hei. Kato, nyt se tuli aika kivasti. Vittu on tää semmonen homma. Kyllä viimeinen. Tää on yksi saatana työ. Nyt tulee! Ai. Semmonen jos tarvit tämmöstä pinniä johonkin, kato. Se on varajohto. Hei, toi pitäis muuten ottaa irti tosta. En tota muista. Pitää laittaakin varausalaatikkoon. Muistaa, kun se on siinä videossa, niin tietää, että jos jokin tarvii tommoista liitintä, niin mun kun puretaan Volvon kojelalta. Siinä se nyt näkyy. Siinä oli
Alipaine letku ja sitten muutama semmonen pikkuruuvi tuo ympärillä. Ja sitten se on liimalla pirusti kiinni, vaikka ottaa kaikki ruuvit, niin sitä saa kaksin käsin vetää. Irtoileeko? Nyt vähän suhautat sinne. Ei kun nythän se lähtee. Oho. Ei ollutkin. Se meni vähän linttaan. No niinhän mä sanoin, kun se painelee vähän piireillä. Niin, mutta se meni noin Pittilöillä. hurjasti. Se oli molempiin suuntiin läjässä. Katoa. Katoa. Helppo. Helpolla tuli. Sitten kun puristetaan toi pyöreäksi, se tulee vielä läpi. Mut se on aika pehmeätä, kun se on messinkin. Oho. Sitä se ei oo muuta kuin... Otetaan pois. Oliks nähnyt seiskoja nää? Onks sulla se siinä se pakkimis? 7 milliset tämmöset täältä. Täältä pois. Mitä? Ei se lähde sieltä vai? Se on vähän vinottaa. Niin ja sä oot sorvannut sen nyt ihan vituuksi, kun väkisin pitää runtata sen. Väkisin, jos ei muuten saa. Väkisin runtataan sitten. Näähän lähti täältä ja... Toi on kyllä jännä harva, kun vertaa tohon kiinalaiseen kopioon. Hellaberi. Tämmöiset pannat täällä tätä koko värkkiä pitelee. Ja ainakin 940, niin sinne ei toinen panta ja se enää mennyt paikalleen. Mut sehän oli paljon hankalempi ja hitaampi homma kuin tähän, eikö vaan miten se meni? Se oli kyllä vittu. Se oli semmonen vartin pikkuprojekti verrattuna teihin. Tässä on nyt tää. Heohiin. Murheryyni. Murheryyni. Tuoltahan se saumoista alkaa tippasee. Mennään kattoon tonne, missä on vähän paremmin valoa. Tuoltahan se jostain saumasta kusee. Kato, mikä tuo repsottaa tuolla. Jotain jankkia välissä. Eikö se ole jotain tiivistä juttu? Oho. Kusasee lattialla. Niin Koko erohan näissä on korkeusero. Tää näissä sentti. on melko normaali. Sinne joutuu jotain tiivistystä keksimään. Näissähän tulee mukana se sellainen teippi, mutta Eihän se on se nyt pari on milliä korkea. vähän Se on vitsi. semmonen, Se on vitsi. kun tää on näin tiheä kenno, niin tää täytyy saada oikeesti tiheesti sinne. Tiheesti. Tai tiiviisti Mitä sinne. sä oot syönyt sieniä? En. Jätetään tää aihe nyt tähän. Jos tästä niinku julkisuuteen tulee video. Mutta niin... Täällähän on täällä yläreunassakin tätä havun neulaa. Se on tuupannut reunimmaisen tai niinku tiiviimmän päädy ihan umpeen siitä. Nää voi vähän hidastaa ilmanliikettä. Hei, nyt olisi pitänyt olla se kamera se. No on se aika paljon, kato sitä on mennyt tuonne, nääksä, kato. Se on tuo ylhäälläkin. Miten se tuo ylhäällä on? Äsken sormella koitin, niin se tuntuu ihan karvalta sieltä. Aika jännä, että se on tuonne ylös noussut tuo kaaka. Kiitos, miltä se nyt näyttää. No. Siitä tuli aika hyvä, hei. Katohan. No kato perkele. Siitä oli varmaan 1/3 tukossa. Olisiko ollut niin paljon? Mutta aika paljon kuitenkin. Mutta olihan tuo helvetinmoinen homma purkaa. Tuosta oliko siinä 3 ruuvia? 4. No siellä on nyt uusi kenno paikallaan ja niin kuin hyvin tunnettua, se on pienempi kuin alkuperäinen jostain helvetin hienosta syystä. Mutta nyt tässä on vaan semmonen, että toi pitäisi tiivistää ympäriltään tuolla liimalla. Et tilata joku mekaanikko kasaan. Oho. Ei jumalauta! Aloitit sitten sillä, että Tukin kenno. tukit sen kenno. No, tää on just tätä.
perus. Mut kun ei oo oma niin väliä. Ammattilaisten vaihtava. Alkuperäinen lämpö. Näin teemme. Alkuperäistä. Näin tehdään nykyään Volvo-liikkeessäkin. No siltä se vähän tuntuu, kun ne nykyisissäkin korkkailee. Riittääkö se soosi? Tuosta menee sinne paljon. Mutta tiedätkö mikä sieltä jäi? No. Tiivistenauha, mikä tuli tuossa mukana, se 2 milliä paksu. Ei olisi tarvinnut laittaa niin paljon juustoa. Niitä ei edes tarvitse laittaa ollenkaan, kun se oli tuossa kyljelleen. En tiedä, saa nähdä pysyykö se siellä. Se on joku kerta, kun kunnolla kiihdyttää, kun ne ahveniston pää suoraan, se kenno hyppää jalkoihin sieltä. Se on, kato, sitähän ei kukaan tiedä, millainen voima siinä on siinä tuloilmassa, se riippuu ihan nopeudesta. Niin ja sit kun tuolla on ilmasto niin kenno putsattu, niin mieti, siellä meinaa ilma liikkuu. Ai saatana! Menikö siihen vekkiin sitä ainetta? Meni! Vittu saatana! Eikö mä sanonut, että kannattaa laittaa siihen jotain sellaista? Joo! Se on varmaan desinfioitu. Tiedätkö mitä? No. Se on sulle ihan oikein, kun sä teit näin paskaa jälkeen. On muuten, mä nyt niinku tuli mieleen, että minkä takia mä en tehnyt tätä. Mitä vittua sä aloit tuota laittaa tonne? Tää on kyllä sen näköistä jälkeen, että vedonlyöntiä, että paljon jää osia yli. Jos ei jää osia yli, niin remontti on epäonnistunut. Noi putket pitää muistaa teipata. Mutta joo. Se on siinä. Kasaamista ei kyllä kuvata, koska se hidastaa työntekoa niin paljon, että tää pitää saada nyt läjää, että pääsee huomenna töihin. Ellei tää nyt sit ihan hirveästi vuoda jostain jotain. No, eiköhän aleta kasailee. Tää. Aletaanko? Aletaan. Ei ale, nyt ei oteta, nyt kasataan. Joo.